tulee se olo, että jotain mummoa tuppaapaan. Viimeisen 6 vuoden aikana olemme kuvanneet pimeän Helsingin suurilla savanneilla majesteettisia otuksia. Koodi Suomen sydämessä loistaa kirkkaana fraktion tähti. Tätä tähteä kohti urheat losot suuntaavat joka aamu tekemään tärkeää työtään. Olen soluttautunut fraktion syvimpiin riveihin tutkimaan, kuinka he elävät päiviään. Tässä sarjassa paljastamme tämän urhean heimon intiimeimmät ja suurimmat tarinat. Tule ja hyppää mukaan matkalle losojen maailmaan. Losojen alkuperä on tutkijoille hämärän peitossa. Sen vähän, mitä tiedämme, olemme oppineet tutkimalla vähäisiä mustavalkokuvia ja entisöimällä muinaista kuva- ja videomateriaalia. Tutkijamme ovat myös löytäneet eläviä fossiileita, joita tarkkailemalla olemme täydentäneet kuvaa losojen alkuperästä. Erityisen kiehtova aihe on losojen muuttoliike. Alkuaikoina lauma oli pieni ja se muutti alati ympäriinsä. Näinä varhaisina vaaran vuosina losojen vaellusta ohjasivat muuttuvan koodausilmaston paine, heimon kasvava asiakkuuksien tarve sekä losojen alkukantainen himo keskustan trendikahviloiden lattekahvia kohtaan. Noin vuosi sitten lauman koko oli todennäköisesti kasvanut jo niin suureksi, että Länsi-Pasilan rakas huolintatalo kävi pieneksi ja losojen oli viimein aika muuttaa etelään. Toinen teoria muutolle on losojen oheneva rasvakerros, joka pakotti losot siirtymään kohti lämpimämpiä asuinalueita ja mehevämpiä lounasravintoloita. Tutkimamme losolauman nykyinen pesä sijaitsee Kampissa, luonnontieteellisen museon, presidenttihotellin, tennispalatsin ja kauppakeskus Kampin keskellä. Pesässä asui aikaisemmin valtion elokuvatarkastamon heimo. Losot turmelivat välittömästi valtavan pesän käytävät lamantiineja muistuttavilla piirroksillaan. Täällä losojen on hyvä olla. Samaan keitaaseen on vuoden aikana muuttanut myös muita laumoja, esimerkiksi Volt, Nordcloud ja Ekahau-heimot. Heimot viestivät toisinaan slug-morsetuksen keinoin. Fyysinen kontakti on heidän välillään jokseenkin harvinaista. Tervetuloa seuraamaan viikonvaleveriaa tässä robotia. Tänään tutustumme losojen heimoista suurimpaan, devaajiin. Tätä urosvaltaista heimoa kutsutaan myös tunkkaajiksi, nörteiksi tai sovelluskehittäjiksi. Toisinaan käytetään devaajien tieteellistä nimeä Devaatus Devaatus. Devaajat viettävät päivänsä näytön ääressä hakaten litteää työkaluaan. Vanhemmilla tunkkaajilla on havaittavissa tiheämpää karvankasvua erityisesti kaulan ympärillä. Vanhimpia, parakkaimpia yksilöitä saatetaan nimittää termillä Linux-parta. Devaatus Devaatuksen tunnistaa erityisesti korostuneesta tarpeesta juoda tummia, kofeiinipitoisia juomia. Varttunut devaaja saattaakin juoda päivässä kupin jos toisenkin höyryävää kahvia tai kuplivaa kolaa. Mm.
Hyvävoimaisen devatus-devatus-populaation rinnalla elää ylväs ja eksentrinen suunnittelijoiden joukko tieteelliseltä nimeltään Yserfacetus experimentus. Tämä rotu kokee suurta viehtymistä postit-lappusia ja mustia tusseja kohtaan ja on helposti ulkonäöllisesti sekoitettavissa hipster-heimoon. Yserfacetus experimentus, eli UX-loso, elää kiinteässä symbioosissa devatus-devatus-rodun kanssa. Nämä heimot voikin usein yllättää yhdessä lasikopeista lipaisemassa mustaa tussia. Tutkijoille ei ole vielä aivan selvää, millä perusteella losot jakautuvat näihin eri rotuihin. Sitä me emme ehkä koskaan saa tietää. Ole hyvä. Losojen sävelkorva ei ole kehittynyt samaa tahtia vikkelien koodaussormien kanssa. Tämä lienee syy siihen, miksi fraktion mieskuoro kokoontuu vain kerran vuodessa. Vähäinen harjoittelun määrä on kuultavissa, kun he muistavat rakasta Suomea laulamalla maata ylistäviä lauluja. Koska losojen lauluääni on kauas kantava, losojen tärrykalvojen suojelemiseksi tämä on julistettu vapaapäiväksi. Hyvää syntymäpäivää, 101-vuotias Suomi! Mitä sä oot miettinyt tällä niinku? Ai, ammattilaisena? Niin pistääkö nenää vai? Kauan sitten, ammoisina aikoina, ylläpitäjien tehtävänä oli pitää huolta kokonaisesta huoneesta tietokoneita. Näitä tietokoneita kutsuttiin palvelimiksi ja niissä asuivat suunnittelijoiden suunnittelemat ja koodarien koodaamat ohjelmistot. Tämä tehtävä oli tärkeä ja onkin oletettavaa, että losojen tänä päivänä seuraama monijumalainen uskonto sai alkunsa palvelinten ylläpitoon ja palvelimilla pyörevien daimonien lepyttämiseen liittyvistä rituaaleista ja uhrimenoista. Nykyisin palvelimia ei enää ole. Ohjelmat asuvat pilvessä. Sama verivala, jonka ylläpitäjät ovat vannoneet aikojen alusta asti, velvoittaa heitä silti edelleen. Ylläpitäjät puhuvat nyt saarnoissaan konteista ja pyhistä valaista, mutta lopulta heidän tehtävänsä on sama kuin aina ennenkin. Heidän ansiotaan on se, että ohjelmistot pysyvät pystyssä. Voitko Jesse vielä taputtaa vatsaasi? Taputtaa vatsaasi. Kuten kaikissa laumoissa, myös losojen keskuudesta on löydettävissä alfa-uros. Häntä kutsutaan virallisesti termillä toimitusjohtaja, mutta losojen keskuudessa häntä kutsutaan nimillä Jesse tai Isi. Alfa on tunnistettavissa myös johtoasemansa runsaamman ruokavalion mukanaan tuomasta pyöreydestä sekä karvattomaksi kuluneesta päälaesta. Alfa-uros viettää paljon aikaansa lasiseinäisissä tiloissa seurustellen erilaisten laumaan kuulumattomien henkilöiden kanssa. Ei myöskään ole tavatonta, että alfa tapaa muiden laumojen edustajia vehreillä laidunmailla. Tällaisista kokoontumisista on normaalia käyttää termiä lounaspalaveri. Alfa-urosta voi houkutella luokseen käyttämällä tiettyjä kutsuhuutoja. Tällaisia ovat ainakin startup, bisnesidea, ansaintamalli ja olut. Ei niistä näy, tiedätkö sä nimeä?
Losojen laumassa on pieni joukko yksilöitä, jotka pyörivät pääasiassa alfa-uroksen ympärillä. Tämän joukon tieteellinen nimi on Maximus Lascutus. Nämä losot puuhastelevat päivät erilaisten yhteisten asioiden ympärillä, eli maksavat laskuja, hoitavat myyntiä, markkinointia ynnä muuta sellaista. Näin herkkä Devatus Devatus -heimo pystyy keskittymään läppärinsä tökkimiseen. Maximus Lascutus -laji on siitä harvinainen, että yleensä sen läsnäoloa ei huomata, mutta sen poissaolo huomataan välittömästi. Tällöin monet lauman kriittiset toiminnot, kuten lounaskortin lataus tai juomien tilaus, lakkaavat. Silloin työnteko loppuu ja losot alkavat liikkua monotonisesti. No niin, mä saarnaan tässä aiheesta, jota en edes suostu kertomaan, mikä se aihe on. Koodin louhinta, parametrien paimentaminen ja bugien teurastaminen ovat asioita, joissa Devatus Devatus kehittyy ajan kuluessa. Osa fraktion losoista on sen verran taitavia, että muista heimoista on lähetetty koodilaita losoheimon oppiin. Tällaisia oppitilaisuuksia järjestetään kuukausittain ja niitä kutsutaan valmennuksiksi. Losoheimon äkäisin elävä fossiili kerää koodillaat Kino-nimiseen tilaan ja takoo heidän kallonsa osaamista sekä käännyttää harhaoppiset React-saarnallaan. Ylistetty olkoon JavaScriptin tulevaisuus, vaikka maailma muuttuu, internet ei katoa. Älä kuuntele meillä Jussilta mitään. Jussi sanoi jotain, niin unohdat se heti. Losojen keskuuteen on kaikessa hiljaisuudessa pesiytynyt muutama mukava symbioosissa asuva heimo. Näitä alivuokralaisiksi kutsuttavia heimoja ovat ainakin Ghost, Passi ja Ripatti, Prominda sekä Solder-heimot. Finanssiälyltään terävät losot keräävät mittavia vuokratuloja alivuokralaisheimoiltaan vastineeksi asumis- ja jääkaappioikeuksista valtavassa pesässään. Alivuokralaisten olot ovat tiedettävästi vaatimattomat, mutta kotoisat. Harvinainen tilaisuus yllättää, kun kameramiehemme onnistuu kuvaamaan tarkoin varjeltua reviiriä uudella infrapunatekniikalla. Valitettavasti kameramies ei ole ollut tämän jälkeen entisensä. Losot osaavat muuttua näkymättömiksi. He kutsuvat tätä taitoa nimellä etätyö. Projektit etenevät normaalisti ja kommunikaatio jatkuu, mutta losoa ei pystytä havaitsemaan edes tutkimusryhmän kalliilla kuvauslaitteistolla. Heidän äänensä on kuultavissa sähköisten kanavien sekä ääniaaltojen kautta ja kirjallinen kommunikaatio kulkee Slack-morsetuksen avulla. Loso on läsnä, mutta näkymätön. Näkymättömäksi muuttuminen on niin normaalia, että muut losot eivät reagoi siihen lainkaan. Tänään on valon päivä. Ikivanhan perinteen mukaan fraktion oma Lussianeito tuo valon pimeyteen tänään Lussian päivänä. Losojen suurimpana edustajana Arttur
ei ole saanut haastajaa Lucia neidon roolista. Niinpä hän, suuri ja kaunis AG, kantaa Lucia neidon kruunua kutreillaan ansaitulla ylpeydellä joka ikinen vuosi. Lucian päivä huipentuu valokulkueeseen, jolla losot tuovat valoa pimeiden monitorien ruutujen loisteeseen. Jason onnistui myös soluttautumaan tähän hartaaseen pyhän hetkeen. Tutkijamme ovat havainneet losojen seurassa myös losojen jälkeläisiä. Älylliseltä tasoltaan he saattavat olla toisinaan jopa vanhempiaan kehittyneempiä. Minilosot viihtyvät toimistolla usein. Pitääkseen heidät aisoissa, aikuiset losot ovat rakentaneet lasiovisen häkin, josta käytetään nimeä lastenhuone. Oppivelvollisuuden piirissä olevat minilosot myös mielellään valtaavat losojen lasiseinäiset neuvotteluhuoneet laatiakseen yhdessä sotasuunnitelmia losojen maailmaa järkyttääkseen. Heidän ensisijaiset tavoitteensa ovat tiedettävästi kahvin, tupakan ja Turun poistaminen Suomesta. Sitten lähden niinku kävelemään tonne takaisin toi... Tässä on ihan kahvia. Tänään tutustumme losojen nesteytykseen. Devatus devatus rodun tiedetään yleisesti nauttivan kofeiinipitoisista juomista, eikä losojen heimo ole tässä mikään poikkeus. Losot kerääntyvät mokkamasterin ympärille kofeiinin himon yllättäessä. Jos laitteessa ei pala valoa, epäluuloiset losot kokeilevat ensin käpälällä, onko neste tarpeeksi lämmintä. Tämän jälkeen he haistelevat mustaa juomaa. Jos haju ei miellytä, kahvi kaadetaan pois ja juoman valmistus aloitetaan alusta. Losot ovat hyvin herkkiä kahvin lämpötilan vaihteluille. Mitä nuorempi loson ikä, sitä enemmän he laimentavat juomaa joko lehmän maidolla tai kaurasta valmistetulla nesteellä. Losojen elämää rytmittää viikkosykli. Jokaisen viikon perjantaina, ennen kuin losokat suuntaavat omiin koloihinsa, losot kerääntyvät kellon tarkasti kello 16 pääpesänsä länsisiipeen. Jos joku tämän tradition unohtaa, kiertää teknoloso napauttamassa kurittomat losot kuriin. He hakevat kylmästä kaapista juotavaa ja istuvat kiltisti kuuntelemaan, mitä uutta ja mielenkiintoista presistelijäksi nimetyllä henkilöllä on asiaa. Tilaisuus lähetetään bitteinä ympäri avaruutta. Losot kutsuvat tätä striimiksi. Tilaisuus on kaikille avoin, joten tämä on paras mahdollisuus ulkopuolisille tutkijoille tutustua heimoon heidän luonnollisessa elinympäristössään. Kun kevät saa, kirmaavat losot yhdessä retriittiin. Tällä tarkoitetaan yhteistä viikonloppua internetin ulottumattomissa. Retriitissä pohditaan yhdessä lauman tulevaisuutta
puhutaan syntyjä syviä ja saunotaan. Villit legendat kertovat sitouttamisesta, purjovihtomisesta, autojen katoilta löytyvistä uuniperunoista ja pimeistä öistä korsuissa. Retriitti on losojen perinteistä pyhin ja siitä on saatavilla vain vähän kuvallista materiaalia. Tämä nyt nähtävä materiaali onkin luonnollisesti poikkeuksellisen arvokasta tutkimusaineistoa kaikille losoista kiinnostuneille tutkijoille. Sitten mä pomahdan tästä näin. Ota vähän myöhemmäksi. Et anna mun tulla tähän ja sit mä teen. Nyt tässä vaiheessa niinku tuut sitten niinku pomahdan. Et sen tulee niinku Losolauma ei lisäänny keskenään, vaan uusia losoja hankitaan laumaan sen ulkopuolelta. Losot kutsuvat tätä tapaa rekrytoinniksi. Losot etsivät uusia jäseniä heittämällä internettiin saalistusverkkoja, joita kutsutaan työpaikkailmoituksiksi. Losot myös vaanivat potentiaalisia uuslosoja erilaisista koodimaailman tilaisuuksista, jonne Debatus-rodun edustajien tiedetään kerääntyvän. Kun potentiaalinen uusloso on houkuteltu kotipesään, testataan hänen soveltuvuuttaan laumaan tilaisuudessa nimeltä rekryhaastattelu. Potentiaalinen uustyyppi tutustutetaan tilanteessa heimon toimintoon, eli tutustumishaistelua on vuorossa puolin ja toisin. Jos potentiaalinen uusloso päätetään liittää laumaan, koko heimo morsettaa aiheesta keskenään. Losojen verensokeritasapaino on herkkä vaihteluille. Siksi ruokailu on hyvin tärkeä rituaali. Pesään toimitetaan myös viikoittain välipalaa, jotta losot selviävät rankan ajan aamiaisen ja lounaan sekä lounaan ja päivällisen välillä. Välipalatoimitus saapuu joka maanantai, jolloin losot käyvät välittömästi saaliin kimppuun. Perinteisesti nopeat syövät hitaiden välipalat. Ja jokainen lamantiini on arvokas omalla tavallaan. Losojen uskonnolliset rituaalit ovat hyvin yksinkertaiset. Heillä on vain yksi lamantiini, eikä muihin mielikuvitushahmoihin uskota. Losojen pesä on koristeltu taidokkailla lamantiini-ikoneilla, joissa on edustettuna suurin osa lamantiini-myytistä. Lamantiini-hahmoilla onkin merkitty lähes koko reviiri. Todennäköisesti suojaksi pahoja henkiä vastaan. Losot harrastavat mielellään lähetyssaarnaustoimintaa jakamalla lamantiini heijastimia ja teettämällä joka vuosi lamantiini lakuja, joita odotetaan joka joulu hartaammin kuin joulupukkia. Joulun alle sijoittuu myös mystisen mustan patukan ympärille liittyvä kuhina. Losot ovat erityisen kiintyneitä tähän lakritsi-nimiseen mustaan herkkuun. Näitä lakuiksi kutsuttuja tuotteita on tarjolla vain ennen joulua, joten niiden saapuminen on luonnollisesti suuri ilon päivä. Lakujen pakkauksen suunnittelu on pitkä prosessi, johon moni loso mielellään osallistuu. Pakkaukset koristellaan aina losojen pyhän eläimen lamantiinin kuvilla. Lakujen konsumointi tekee losot ja heidän läheisensä onnellisiksi. Lakuja nimittäin jaetaan
varsin anteliaasti kaikille, joista losot pitävät. Vielä niin hyvin. Mun mielestä muutama otos olisi ihan hyvin. Mun jutut meni kyllä hyvin, mutta ihan niin kuin varmuudeksi voisi ottaa Villestä. Ei! Jo vanha kansa sen tiesi. Loso on terve, kun se leikkii. Tämä viisaus pätee edelleen. Vaativaa keskittymistä sisältävää työtä on tauotettava. Huippuunsa treenattuja aivoja on välillä hierottava ja venyteltävä. Ja tämä sujuu parhaiten NRin, krokinoolen tai rakettiliigan ääressä. Useimmille losoille luonnollinen tauko on pelihetki kanssaloson seurassa. Pelaaminen nostaa energiatasoa ja yhteenkuuluvuuden tunnetta, joten siitä lähtee myös ääntä. Tästä syystä losojen pesän vanha projektorihuone on dedikoitu moiseen mölyämiseen. Kun peli on ohi, rentoutuneet aivot ovat valmiit ratkaisemaan taas uusia koodipähkinöitä. Vaikka losot uskovat hartaasti lamantiineihin, viettävät he myös valikoidusti erilaisia kristillisen uskon suurjuhlaan liittyviä rituaaleja. Yksi tällainen on rumin villapaita-rituaali. Tässä rituaalissa nuoret urokset ja osa naaraista osallistuvat huvittavaan riikinkukkomaiseen itsensä esittelyyn. He koristautuvat mahdollisimman räikeästi ja esittelevät itseään muille hyvin mahtipontisesti. Rituaalin lopussa valitaan yksilöistä uljain, joka saa ihailua osakseen seuraavan vuoden ajan. No kato! Avasit sä sen? Onko se oli? Onko se ainoastaan noita vai onko se ihan loppupäin? Sain kirjan. Mitä sä? Mahtavaa. Vuoden pimeimpään aikaan losot mielellään lahjovat toisiaan. Lähellä joulua he ryhmäytyvät salaiseen Secret Satan-kerhoon. Rituaalin nimi oli alkujaan Secret Santa, mutta kirjoitusvirheellisen kalenterikutsun jälkeen nimi on vaihtunut pysyvästi Secret Satan-rituaaliksi. Rituaaliin pääsevät kaikki halukkaat mukaan ja osallistuminen on vapaaehtoista. Lima-loso kerää osallistuneiden nimet ja toimittaa lima-puolisolleen, joka suorittaa parittelun ja toimittaa sähköpostia apunaan käyttäen jokaiselle salaiselle saatanalle uhrinsa nimen. Parittelun jälkeen alkaa tiivis vakoilu ja uhrin observointi. Tavoitteena on löytää uhrille mahdollisimman osuva lahja. Tämän jälkeen sovitaan lahjomispäivä, jolloin jokainen salainen saatana tuo lahjansa salaa isoon jätesäkkiin, josta ne jaetaan uhreille. Loppupäivän losot iloitsevat ja leikkivät lahjoillaan. Tähän loppuu dokumenttisarjamme Losojen maailma. Dokumenttiryhmä kiittää kaikkia katsojia puolaasta mielenkiinnosta losoja kohtaan. Jason ja kuvausryhmä
jatkavat tutkimuksiaan ja työskentelevät paraikaa tulevien tuotantojen parissa. Tämä oli vain pintaraapaisu losojen kummallisen kattavaan kulttuuriin. Olet myös tervetullut vierailemaan kamppiin oikeaan losojen maailmaan.